Minulla on semmoinen oma ohje. Jokaisella letunpaistajalla on oma ohjeensa ja hyväksi havaittu, että semmoista yleisohjetta ei ole. Mutta 3 munaa litralle laitan ja minä käytän yleensä laktoositonta maitojuomua. Ja se voi käyttää vissyäkin. Tai sitten ihan normaali maito ja punainen maito, että minä en rasvaa käytä sitten tähän. Niin se tulloo sitten siitä punaisesta maidosta se rasva. Ja 1/3 ohrajauhoja ja 2/3 vehnäjauhoja ihan suhteessa, miltä se rupeaa vaikuttamaan, kun jauhot on niin erilaisia. Ja 2 teelusikkaa suolaa tuli annokselle. Sokeria en käytä ollenkaan, mutta sitten itse kukin saa panna sokeria tai sitten jotakin suolasta siihen, että voi käyttää sitten suolaisena lettunin kanssa. Ja sen suolainen lettu, niin sitten se voi jää rullata tuolla lailla, että se siellä on sitten sisällä se. Ja hiilon kanssa aina tulee 4 taitan sen, se on hyvä sitten jonkin pussukkaan panna siitä sitten syyä.